Kymmenen. Eilen, tänään, huomenna. Eilen, tänään, huomenna. Eilen oli lauantai. Eilen oli lauantai. Eilen olin elokuvateatterissa. Eilen olin elokuvateatterissa. Elokuva oli kiinnostava. Elokuva oli kiinnostava. Tänään on sunnuntai. Tänään on sunnuntai. Tänään en työskentele. Tänään en työskentele. Minä jään kotiin. Minä jään kotiin. Huomenna on maanantai. Huomenna on maanantai. Huomenna minä taas työskentelen. Huomenna minä taas työskentelen. Olen toimistossa töissä. Olen toimistossa töissä. Kuka hän on? Kuka hän on? Hän on Peter. Hän on Peter. Peter on opiskelija. Peter on opiskelija. Kuka hän on? Kuka hän on? Hän on Martta. Hän on Martta. Martta on sihteeri. Martta on sihteeri. Peter ja Martta ovat ystäviä. Peter ja Martta ovat ystäviä. Peter on Martan ystävä. Peter on Martan ystävä. Martta on Peterin ystävä. Martta on Peterin ystävä. Web-sivuiltamme www.book2.de löydätte uusimman versiomme sekä voitte tutustua kirjoihimme.